Jussi Ranta ja Veeran Taaveri Pohjois-Karjalan urheilumatkustajista valmistautuvat Ruustonen ja luokan viimeisenä Lundahl. Tulos Mita Turmi ja Jester. Ensimmäisestä vaiheesta 4 virhepistettä, aika 68-53. Hop, hop, hop. Mene. Pohkeet kiinni. Ei oo sormet halvaantunut, niin pystyy ratkaista. Minä se on vaan. Me käytiin eilen, kun vähän käytiin maassa esteellä, niin vähän mennä tuon nurmikon aikana. Tää on ehkä vähän nyt semmonen reuna. Just. Sait sä sen radan? En. Itse se on energinen. Oliko hyvä? Se säikähti itse asiassa mitään mökkiä tuolla päässä. Ja tässä siitä semmoista mieltä, että suoraan esteellä ja... Pohkeet kiinni. No niin, siinä tippuu. Perusteella tohon sarjaan. Suoraan